Moi, mä oon Tiia. Tänään ollaan Etelä-Pohjanmaalla meidän mökillä ja pinnotetaan toi vanha peltikatto Elaproof pinnotusaineella. Aloitetaan ruuvaan tätä kattoa kasaan. Me ei poisteta näitä nauloja, koska nämä naulat on lyöty tähän, sanotaan näin, tähän harjanteen päälle. Jos me poistettaisiin nämä naulat ja yritettäisiin ruuvata tää samaan reikään, niin tää ruuvi ei edes yltäisi sinne ruoteeseen asti. Me paukutellaan noin vasaralla noin naulat kiinni, mitkä on vähän noussut. Ja laitetaan siihen lisää ruuveja. Ja ohjesääntö on semmonen 6 ruuvia neliömetrille. Yleensä kattopellit on naulattu profiilin pohjalta suoraan ruodetta vasten. Näin ollen naulan voi repiä pois ja vaihtaa siihen tilalle kateruuvin. Näin saadaan parempi lopputulos. Tässä tää linja on helppo katsoa näistä vanhoista naulalinjoista, että missä se menee se ruode. Jos mä ruuvaisin tähän väliin, niin siellä ei välttämättä ole yhtään mitään takana. Tähän on joku laittanut tämmöisen aluskatteen. Ja me revitään tää täältä pois, koska me ei tarvita sitä. Tän alla on kuitenkin huopa, joka pinnotetaan sitten Elaproofilla. En tiedä kenen idea on ollut tää aluskate. Noin, otetaan kaikki ylimääräiset kamppeet pois täältä. Sitten me otetaan ja harjataan tää. Täällä on vähän enemmän laitettu näitä nauloja. Vedetään nyt sitten jokaiseen kuitenkin. Me aloitetaan tää pellitys täältä yläpuolelta loogisesti, että ne pellinsaumat tulee sillä tavalla, että se tippuu aina alaspäin. Ettei sinne mene kato vesi väliin, jos ne on väärässä suunnassa. 54 ja 86. Mä leikkelen siihen semmosen pellin. Siinä on aika hyvin kohdallaan. On vähän epämääräisesti muurattu piippu, niin Mä valitsin Elaproofin sen takia, että se on ympäristöystävällinen ja kotimainen avainlipputuote. Elaproof sopii tosi monille eri pinnoille, se on tosi kestävä ja antaa myös tolle meidän katolle monta 10 vuotta lisäaikaa.
Vai mitä Isla? Jos haluatte pinnuttaa oman kattonne, oli se sitten pelti tai huopakatto, niin tällä koodilla saatte 30% alennuksen siihen. Mä sekoitin kepillä tätä. Me laitetaan tuohon kulmaan todella reilusti tätä. Minähän en ole mikään peltiseppä, mutta leikkasin nuo piipunpellit sillä tavalla, että sen pellityksen nurkan pystyy tekemään vahvikekangasta käyttäen. Mä laitoin siihen toisen kerroksen sitä kangasta ja elaproofia jälkeenpäin. Noin, tän kanssa ei tarvii säästellä. Otetaan toi tarra tosta pois. Heavy duty sakset. Tää menee kyllä ihan normaali saksillakin, mutta mulla ei oo semmosia. Tämä on siis helpoin tapa tehdä tuo. Peltiseppä ei tee sitä noin. Tää tukikangas pitää sen sitten kasassa, kun toi kuivuu toi elaproofi siihen. Mä tykkään laittaa tätä aika paljon tähän telaan tätä ainetta. Laitan tänne ylös eka. Noin. Mä vedän tän reunan tällä tavalla. Sitten mä vedän tän harjan. Noin. Sitten välin. Ja sitten otetaan taas lisää kamaa. Ja tänne ylös. Nyt vedetään tää tältä puolen tää. Sitten harjanteen toinen lape. Tuotteen levittäminen telalla oli tosi helppoa, kun vähän mietti, että miten sitä telaa käytetään. Suurin haaste tietenkin oli se, että kun tulee pellissä tuo harjanne, niin mä vedin sillä lailla sivuttaen sitä. Sateen lisäksi kannattaa huomioida myös yökosteus. Minä tein sen virheen, että aloitin liian myöhään illalla ja lopetin kun aurinko laski. Ilman suhteellinen kosteus oli niin korkea yöllä, että osa materiaalista oli tullut alas ja jouduin telaamaan noin 10 metrin pätkän uudestaan. Tähän tilattiin Alavuden pelti- ja rakennus Oy:stä piipun huppu ja hattu. Tulee olemaan varmaan aika erinäköistä kuin mun pellitys, että kiitos vaan Alavuden pelti- ja rakennus.